Sinulla voi joskus olla tarvetta ottaa kuvaruudusta kuva, mutta jos kuvaa kännykällä, laadusta tulee heikohko. Parempi on käyttää Windowsin sisäänrakennettua kuvankaappaustyökalua. Ja sitä käytetään näin. Mene suurennuslasiin ja haetaan Windowsista kuvankaappaus ja kirjoitetaan ensimmäiset kirjaimet. Eli kuvakaappaustyökalu. Voimme valita erilaisia tiloja, mutta käytämme tässä suorakulmien muotoista leikettä. Ja valitaan uusi ja rajataan se osa kuvasta, mistä halutaan se kuvakaappaus. Nyt olen sen tästä saanut ja tallennan sen vaikka työpöydälle. Ja tästä vaan jatketaan, jos halutaan uudemman kerran kuvata jostain muualta.